Kauan odotettu Sime Rokki starttaa tänään ja olemme täällä tällä hetkellä Ounas-paviljongilla katsomassa ja seuraamassa näitä järjestelytouhuja. Ja täällä alkaa aika lailla kaikki olemaan valmista kemuihin. Tänään perjantaina 16.45-17.45 esiintyy Lapin kanssa lavalla Enochian Crescent ja 18.15-19.15 Chlamydia, 20-21 Petri Nykort ja 21.45 Tamina. Illan päättäjästä 23.30-0.30 Jukka Poika ja Pommi Tommi. Hieman kuuluu bassojytinää tuolla taustalla ja sehän tarkoittaa sitä, että täällä alkaa olemaan soundcheckit kohdillaan. Perjantaina sitten tuolla Arina-lavalla, eli tuolla rantalavalla on 17.45-18.15 Syöveri, 19.15-20 Slave Trade, 21-21.45 Stepa ja 22.45-23.30 Hannibal ja joku rotimafia. Saamme tässä kohta haastatteluun Sime Rockin yhden järjestäjistä Super Markon ja kuulemme hänen mietteitään, miten nämä järjestelyt ovat menneet. Ja täällä sitten pystyy juhlistamaan Sime Rockin 10-vuotista juhlataivalta. Hienolta näyttää sää ja kaikki on valmiina viikonlopun rokki-meininkeihin. Super Marko Sime Rockista täällä näyttää järjestäjät vielä hieman touhuilevan, mutta kohta päästään ilmeisesti rytisemään. No hitto, kohta lähdetään ja tulee kyllä semmoista naattia, että ei ole nähty vähän aikaa näillä leveyksillä. Sullakin alkaa kohta nahkatakki olemaan jo liian paljon. Tuo just katson tuossa, että taisi jäädä nyt ihatumpaita kotiin, että on kyllä pakko lähteä kohta hakemaan. Meillä on sen verran kovat kelit tulossa nyt tälle viikonlopulle. Joo, että nahkatakki on vähän liikaa kyllä tällä hetkellä. Mitenkäs tämä järjestely on mennyt? Täällä näyttää olevan kaikki aikalla valmiina. Mutta kyllä se oli ihan mahtava huomata, että tässä nyt oli Sime Rockilla vuoden tauko, vaikka pidettiinkin semmoiset takapihakemut viime kesänä Simen tykönä, että kuinka kaikki on, niin koko kaupunki on ihan messissä ollut koko ajan, että järjestelyt toimii tällä hetkellä ihan erinomaisesti ja voi kyllä vaan todeta, että on semmoiset bileet, että en kyllä itse jättäisi välistä, jos olisi asiakkaanakin tulossa. Että ihan mahtavaa olla tekemässä tämmöistä koko Rovaniemen omaa juttua ja koko Lapin tämmöistä ainoa isoa rockfestivaalia. Me tässä äsken lueteltiinkin nuo tämän päivän esiintyjät, mutta mites Super Marko, ketä sinä odotat kaikista eniten? No Super Markohan tykkää tietenkin kaikista mahdollisista bändeistä, mitä tätä koko festareita löytyy. Nehän on kaikki ihan pääesiintyjiä, että jos sillä tavalla varmasti yhtään sillä tavalla ylitse muiden, mutta jos nyt jotakin pitää kuitenkin mainita, niin kyllä se on tietenkin tänään toi Jukka Poika ja Hannibal on varmaan niin kuin meikäläisen suosikkia tuon Staminan ohella. Ja huomenna on tietenkin ihana PMMP siellä tytöt sitten ja Stig on tämmönen uusi, mistä me itse on innostunut tässä, mutta pakko jotenkin mainita, että toi Stalingrad Cowgirlsin viimeinen keikka kyllä semmoinen, että jos vaan duunelta ehti, niin sitä on kyllä pakko käydä vähän katsomassa, se on ihan historiallista hetkeä siinä tapauksessa. No miten sitten nyt kun tänne tullaan, niin pääseekö tänne busseilla ja miten autoilla pääsee, miten tämä kulkuyhteydet on hoitu? No kelihan on niin mahtava, että tännehän voi vaikka kävellä, ettei siinä mitään, mutta onnella edestä meillä lähtee 2 eteenpäin kulkemaan sitten festaribussit, mitkä menee sitten tonne niin pitkälle asti yöhön, että saadaan kaikki tältä alueelta pois, niin sillä pääsee kulkemaan kyllä. Sulla alkaa siinä puhelinpiristä varmaan koko päivänä piristynyt. Ei mitään muuta kuin hyvää viikonloppua ja me täällä Iskemän kanssa ollaan kanssa haastelupisteellä saatiin just tämän valmiiksi ja kuvaa voitte käydä katsoa tuota Facebookista. Ei mitään, tervetuloa kaikille, pidetään hyvät bileet.